Jes, 12 kello löi, mutta kuulkaa mitään, me lyödään takaisin, sillä nyt jatkuu lysti, joka saa neitsyöt rakastumaan, rammat tekemään volttia, kaiun ymmärtämään, että joskus kannattaa kuunnella eikä vain odottaa omaa puheenvuoroa, jotain mikä allekirjoittaneenkin on vielä opittava. Mutta oppiahan täällä ollaan onneksi jakamassa ja saamassa. Onhan kyseessä Graniten tietoturvateot 2023 päivä ja siihen liittyvä ajankohtainen aihe. Seuraavan hetken, joka kellottunee jonnekin puolen tunnin ja kolmen vartin välimaastoon, haastamme tietoturvasta, tietoturvastrategiasta ja siitä, miten asiaa pitää ajatella, että voit tehokkaasti suojata organisaatiosi toimintaa, tietoja ja resursseja ja toivon mukaan saavuttaa asettamassa tavoitteet. Jos et ennättänyt mukaan aamumme avaukseen nekottelemaan tietoturvasta kilpailuetuna, et ehkä tiedä, kuka tässä kaakattaa. Se olen minä, Antti Pekkala Granitelta. Älä pidä muita Antteja tai Pekkaloita tai Graniteja ainakaan tämän webinaarin aikana, sillä se saattaa sakata sanomamme sisäistämisen. Siksi ja senkin tähden on suoranainen siunaus, että en ole täällä täysin yksin, vaan olen saanut seurakseni kaksin verroin ulkoistettuja apukäsiä nimeltänsä Krista Wilman ja Joonas Helenius. Hei vain teille, mitä strategisia tietoturvatekoja olette jo tälle päivälle ehtineet tehdä? Jaa, enpä kyllä osaa sanoa, että mitä strategisia tekoja. Varmaan valmistautunut tähän mielenkiintoiseen webinaariin, mutta... Aivan. No, Krista ja Joonas saa kohta kertoa itsestään hieman lisää, mutta sitä ennen kerrattakoon tämän virtuaalilaarin pelisäännöt, jos ne vaikka on valuneet väliajalla unholaan. Kun me täällä väkätämme ja käkätämme tuolla jossain käsityskykymme tavoittamattomissa muutama volyymi veivaa kankea, mikä tarkoittaa, että tämä esitys menee automaattisesti talteen ja saapuu ajallaan myös ilmoittamaan ne sähköpostiin jälkitarkastusta varten. Eli voitte säästää kättä ja kynää muistiinpanojen sisään silmien hierontaan ja korvien kaiveluun, etteivät vieraiden tarjoamat audiovisuaaliset vierailut lipsu sivutajunnan. Kysymykset, kommentit ja muut tietoturvariskien hallinnolliset aiheet toivotaan toimitettavaksi tuonne chat-kattilaan, joka löytyykin sieltä näyttöruudun oikealta ääreltä, niin pyrimme vastaamaan niihin viimeistään webinaarin loppupuolella. Mutta siitä sitten lisää. Nyt minä paiskaan kanavalle aiheen otsikkoineen ja päästän Juuson, Kristan, Joonaksen ja Kristan, meinas mennä nimin väärin niin kuin aikaisemmin tänään, kertomaan aiheesta. Olkaa hyvä. Morjesta, otetaanko varmaan pienet esittelypoikaset tähän ensi alkuun, ketä me ollaan. Eli Helenuksen Joonas tuun Pärinkointilta, oma tausta ja millä mä katselen tätä ehkä tietoturvaa silleen, että mulla on, jos mä laskin oikein, niin noin 15 vuotta eri väärinkäytösten parissa tullut työskenneltyä ja sen väärinkäytösten torjunnan, kehittämisen, riskienhallinnan ja sen asian ympärillä tullut pyörittyä ne viimeiset 15 vuotta. Ja, nyt ei ehkä mennä sinänsä ihan sinne tietoturvan syvimpään päähän, että ei mennä katsomaan koodia, mutta katsotaan sitä filosofiaa siellä taustalla ja ehkä enemmän lähdetään katsoa sitä strategiaa sieltä ihmisen syvimmästä olemuksesta. Haluatko sä Krista sanoa? Joo, kiitos Joonas ja itse olen siis Krista Wilman ja mulla on pitkä tausta niin kuin riskien hallinnasta. Yli 20 vuoden eri niin kuin finanssialalta ja varsinkin niin kuin compliance niin kuin näkökannalla. Ja jos mietitään nyt sitten tämän päivän aihetta, niin tulemme myös vähän keskustelemaan näistä regulaatioista, jotka liittyy tähän tietoturvaan, jotka on tulossa. Ja olen myös mun edellisissä työtehtävissä ollut mukana kaiken näköisissä kehityshankkeissa, missä tietoturva on myös otettu niin kuin kantaa, niin sillä tavalla on niin kuin tuttua. Mutta siitä enemmän sitten myöhemmin tässä seminaarissa. Jeps. Ja sitten ylipäätään tuosta, mikä on Bearing Pointti, niin me ollaan tällainen keskikokoinen liikejohdon konsulttitalo, jolla on eurooppalaiset juuret ja operoidaan noin parissakymmenessä maassa. Ja meillä Suomen praktiikalla on noin 150 ihmistä ja talousrikollisuuden torjunnan ja riskienhallinnan kompetenssitiimin lisäksi, jota me Kristan kanssa tässä niin kuin edustetaan, niin osaamista löytyy esimerkiksi myös transformaatio- ja regulaatiohankkeesta, operatiivisen toiminnan tehostamisesta, taloushallinnan tukemisesta, datasta, analytiikasta, muutosjohtamisesta, vastuullisuudesta ja niin poispäin, että osaamista löytyy
Voisi sanoa, että melkein joka alueelta. Siinäpä oikeastaan lyhyesti vähän niin kuin bearing pointista, mutta ihan ensimmäisenä kysymyksenä, että jos pompataan tähän päiväaiheeseen. Mitä? Mä ehkä varmaan Antilta ja Kristalta tai ketä tuolla chatissa nyt on, niin voisin kysyä, että mitä tulee mieleen sanasta tietoturva? Että tämä on semmoinen, että mitkä on yksi sana, kaksi sanaa, mitä tulee ensimmäisenä mieleen? No henkilökohtaisesti aina tulee, kun joku mainitsee tietoturva, niin tulee semmoinen pieni kylmä tuska hiki tuonne selkäpuolelle ja tulee semmoinen, että mitähän mä nyt on tehnyt väärin. Mutta se ehkä kertoo enemmän musta itsestä kuin mistään muusta. Joo. Mulle tulee mieleen palomuurit. Chattiin saatu, saa heittää omia kommentteja koko webinaarin ajan. Se on se varmaan mikä yleensä. Okei, sieltä tulee ransomware ja tiedon suojattavat ominaisuudet. Chatista osallistutaan keskusteluun. Joo. Se ehkä miksi mä halusin nostaa tämän tietoturvan niin kuin tälle ehkä kysymyksenä on se, että tietoturvaa voidaan käsittää vähän monella tavalla, että mitä se on. Mutta mulle ehkä ensimmäisenä sanat siitä tulee mieleen ylipäätään turvallisuus. Ja sitten tulee se inhimillisyys seuraavaksi siinä. Se ehkä tulee tässä, mistä mä ajattelin tässä keskustella tämän ajan, niin tulee, että mitä mä tarkoitan sillä, että mitä on niin kuin inhimillisyys. Tietoturvaterminähän yleensä kuvataan yleisen määritelmän mukaisesti, että tietoturvalla tarkoitetaan hallinnollisia ja teknillisiä toimia, joilla varmistetaan tiedon luottamuksellisuus, eli että tiedot ovat vain niiden käsissä, jotka on oikeutettuja sen saamaan. Toinen on sitten eheys, eli niitä tietoja ei voi muuttaa kuin siihen oikeutetut, ja sitten käytettävyys, että se tieto ja tietojärjestelmät ovat niiden oikeutettujen käytössä, joilla on siihen käyttöoikeus. Ja sitten kun puhutaan miten esimerkiksi rikoslaki määrittelee yleisesti, tässä on muutamia uutisia, mitä nyt maailmalla, miten media uutisoi. Puhutaan usein tietomurrosta ja rikoslaki määrittelee tietomurron toiminnaksi, jossa käytetään käyttäjätunnusta tai tietojärjestelmän turvajärjestely ohitetaan järjestelmään murtautumiseksi. Tietomurto ja tietoyritys on aina rikoksia, josta pitää tehdä ilmoitus poliisille. Se, että miksi näistä niin kuin oikeastaan halusin tähän ehkä nostaa, niin tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten iso mainehaittakin tietoturva poikkeamilla ja tietyt murroilla ja sen laiminlyömisellä on niin kuin yrityksen mainehaita ja maineriskien ja tämmöisten näkökulmasta. Näistä uutisissa mä puhun tänään vähän niin kuin siitä kahdesta erillisestä tietoturva-osa-alueesta, kun on pitkään työskennellyt turvallisuuden ja väärinkäytösten parissa, johon niin kuin tietenkin liittyy tietoturva, tietosuoja ja kaikki asiat, niin mä voisin väittää, että tietoturvassa on oikeastaan kaksi erillistä puolta. On se tietoturva, se, että tietoturva on teknisesti turvallinen ja vähintään suojattu niin kuin vaatimusten mukaisesti, mutta samalla tulee se tietoturvan niin sanottu pehmeä puoli, eli tietoturva toi inhimillinen osuus, ja yleensä se inhimillinen osuus on siinä se ihminen. Ja jokainen meistä tekee virheitä, me ollaan ihmisiä, me ei olla koneita. Oli ne sitten tiedostettuja tai tiedostamattomia tai jopa tahallisia virheitä. Kun tunnistetaan riskejä, niin usein takana on ihminen ja inhimillinen tekijä. Myös siinä riskien tunnistamisessa, että miten me tunnistetaan riskejä, niin siellä on se ihminen tunnistamassa niitä riskejä. Tietenkin on Graniten kaltaisia työkaluja, jotka auttaa sen riskien hallinnassa ja niiden tunnistamisessa ja luo niitä työkaluja siihen, että tunnistetaan oikeanlaisia riskejä sieltä. Esimerkkinä oikeastaan tekninen, puhutaan vaikka tästä vastaamokeissistä, mikä tässä on, niin tässä esimerkiksi tekninen haavoittuvuus oli tunnistettu, se oli jätetty korjaamatta tietoisesti tai tiedostamatta, kuten tässä niin vastaamokeississä tosiaan kävi. Median mukaan, niin siinähän oli sanottu, että tietoturvaongelmat ja puutteet oli kyllä tunnistettu, mutta ne
oli tarkemmin menemättä niin kuin sinänsä sen päätöksen syihin, että miksi ne jätettiin korjaamatta, mutta tässä niin sanotusti päädyttiin menemään riskillä, joka realisoitu sitten aika inhottavasti, joka aiheutti tämmöisen isonkin niin sanotusti kuprun tänne, että media ainakin innostui ja ihmiset innostui ja ihan syystäkin, että väärää tietoa päätyi väärien ihmisten käsiin. Tässäkin tosiaan tulee se, että no, tässä petti myös se tekninen tietoturva, eli ne jätettiin korjaamatta, mutta siellä oli se inhimillinen tekijä, eli ihminen teki sen päätöksen, että jätettiin korjaamatta tai huomioimatta. Toisena esimerkkinä, ehkä en puhu kummastakaan näistä, mitä tässä on, tuolla toi suomi.fi-huijaus, joka on perinteistä kalastelua, mitä tällä hetkellä niin kun, on se ehkä yleisin, mikä niin kun mielletään tietoturvarikokseksikin, on se, että kirjaudutaan verkkopankkiin ja kalastellaan tunnukset, tehdään niillä jotain petollista toimintaa, joko maksuja tai muutetaan tietoja. Mutta näissä tilanteissa mä väitän kanssa niin, että tällä ei ole niinkään siihen tekniseen tietoturvaan. Se ei ole tässä niin sanotusti pettänyt, vaan siellä on se inhimillinen tekijä. Se on joko ollut asiakkaan puolelta, yleensä en lähtisi syyttämään asiakasta näissä, koska se, että miten, tämä lähtee paljon syvemmältä sieltä, että miten nämä yritykset, jotka tarjoavat tämän tyyppisiä palveluita, puhutaan sitten pankkipalvelusta tai mistä palvelusta tahansa, missä asiakkaat liikkuu tai kanssakäy sen palvelun kanssa, niin miten me yrityksenä tai se yritys opettaa asiakkaita toimimaan. Esimerkiksi puhutaan tästä suomi.fi-huijauksesta, jossa yleensä mennään jonkun sähköpostiosoitteen tai Googlen kautta, jonkun linkin kautta sisään. Niin se, että miten yritys opettaa asiakkaita toimimaan. Toimitaanko me itse niin, että me lähetetään linkkejä, miten me opetetaan asiakasta pitämään omasta tietoturvasta huolta, jotta me säästetään meidän tontti niistä tietomurroista tai näistä inhottavista otsikoista. Niin. Ja sekin, siinäkin tulee esille se, että se ei välttämättä ole yhden toimijan tekemistä siellä yrityksessä, että näin käy, vaan se on yleensä, se lähtee sieltä strategiasta, se lähtee firman arvoista ajattelusta siitä, että miten me toimitaan, miten me halutaan tehdä palveluita, koska sen mä tiedän, että markkinointipuoli haluaa, että tehdään mahdollisimman helppoa siitä ja lähetetään linkkejä ja asiakkaat pääsee nyt ja sitten me saadaan tuottoa sisään ja ihmiset klikkailee ihan päämärkänä, mutta sitten voin sanoa, että itsekin on tullut muutaman kerran pahasti sanottua vastaan siinä, että hei, älkää lähetä linkkejä, koska me yritetään opettaa meidän asiakkaita siihen, että hei, linkkien kautta ei mennä sisään ja toimin näin ja näin. Tämä pätee myös kaikkeen muuhunkin kuin linkkien lähettämiseen. Ylipäätään minkälainen me muotoillaan siitä palvelusta, minkälainen me tehdään, miten asiakas tiedostaa ne kaikki kontrollit, mitä sen omaan tietoturvaan tai turvalliseen asiointiin ja käyttäytymiseen niin sisältyy. Se helposti menee sinne taustalle, että jos asiasta tehdään niin sanotusti liian suoraviivasta asiakkaan näkökulmasta. Ja näissäkin tosiaan, niin kuin, että ne tekniset tietoturvavaatimukset niin ihan varmasti on paikallaan. Siellä on haavoittuvuudet korjattu ja siellä on kaikki suojaukset kunnossa. Siellä on se Kristan mainitsema palomuurikin paikallaan. Mutta silti tämä tapahtuu. Ihminen tekee sen virheen. Tässä tulee se just, näissä kahdessa esimerkissä tulee myös se esille, että se virhe voi tapahtua sisällä, mutta niin se voi. Me helposti oletetaan, että kun meillä on joku tietynlainen tapa toimia, niin asiakkaat toimii samalla tavalla tai meidän työntekijät toimii samalla tavalla, jos ei se ole iskostettu sinne pääkoppaan. Muutos on niin kuin jatkuva, että maailma muuttuu koko ajan. Ja se on vähän ehkä niin kuin nuo turkulaiset veljeksetkin sanoi, että vauhti kiihtyy, että mennään aika nopeita eteenpäin, mitä tällä hetkellä niin kun maailma muuttuu ja tulee sitä kompleksisuutta lisää.
mä halusin tähän niin kuin, nostaa esimerkiksi niin kuin automaailmasta kaksi samankaltaista tai saman eri aikakauden autoja, mutta kummallakin on ihan sama periaate. Niissä on kori, ratti, renkaat ja että niillä on tarkoitus ajaa viishenkinen perhe paikasta A paikkaan B. Se, että miksi mä nostin tämän tähän, niin tämä kuvaa hyvin myös minkä tahansa yrityksen nykyajan kompleksisuutta. Kuten ennen tässä kuplassakin suuri ongelma oli ehkä se, että joku murtautuu fyysisesti tuonne auton sisään. Voi sanoa, että menee kyllä jäätelötikullakin tuonne sisään, että se ei sinänsä ole ehkä ihan paras, mutta sitten, tai sitten, että sillä ajetaan kolari. Mutta jos katsotaan sitten 50 vuotta myöhemmin, niin nämä samat riskit säilyy, mutta tähän tulee, voisikin sanoa, ehkä muutama muuttuja lisää. Esimerkiksi pelkästään auton avaimen ollessa mobiilisovellus, niin tietää jo satoja uusia suojeltavia kohteita verrattuna siihen, mitä ennen vanhaa vaan piti pitää huoli, että sä annat sen avaimen sille henkilölle, kuka sitä ajaa, ja se pitää sen siellä taskussaan ja menee sillä autoon ja lähtee ajamaan. Mutta sitten kun puhutaan tästä 50 vuotta myöhemmin, eli nykyajasta, niin pelkästään siihen, kun puhutaan siitä mobiilisovelluksesta tai siitä avaimesta, joka ennen oli fyysinen avain, niin siihen tulee sen lisäksi hirveänä tietoturvaan liittyviä asioita. Siihen tulee käyttäjänhallintaa, siihen tulee ne pilvipalvelut, jossa sitä käyttäjänhallintaa tehdään, verkkoyhteydet, tilille kirjautumiset, miten sä itse käyttäjänä annat käyttöoikeuksia, lähetitkö sinä niitä sähköpostilinkkinä vai miten sä teet, niin se lisää sitä kompleksisuutta todella paljon. Tällä mä hain sitä niin kuin takaa, että yksinkertainen asia muuttuu hyvin kompleksiseksi nykyään, ja tämä muutos, tässä puhutaan 50 vuodesta, niin tämä muutos tapahtuu joissain asioissa, niin tämä on tapahtunut, varsinkin kun digitalisaatio on lisääntynyt ja on menty tosi paljon verkkoon, niin puhutaan 5 vuodesta, missä tämmöinen muutos jollekin tietytyyppiselle yritykselle voi tulla ihan uutena. Jos ajatellaan, että ennen maanviljelijä kasvatti peruna, sitten se möi sen perunan ja pisti rahat tyynyn alle ja oli ihan onnellinen. Mutta nykyään sama yrittäjä tekee sen niin, että se ensin menee verkkopalveluun ja rekisteröi liiketoimintansa 10 eri paikkaa ja avaa kaiken maailman palveluita ja verkkopalveluita ja sitten tilaa lannoitteet toiselta puolelta maapalloa ja siihen käyttää maksupalveluita ja sitten kun tulee aika myydä se peruna, niin sitten pitää avata verkkopalvelut, maksupäätteet ja kaikki, niin näihin tulee hirveänä niitä kohtia, että missä joku voi mennä vipuun, että tulee sitä kompleksisuutta. Sehän niin kuin sinänsä tästä kompleksisuudesta ei välttämättä tule mitään ongelmaa niin kuin tietoturva ja ylipäätään niin kuin turvallisuuden näkökulmasta, jos vaan jokainen, jotka tässä ketjussa pelaa niin sanotusti samaan pussiin ja samalla visiolla ja samojen arvojen taustalla. Että jos puhutaan vaikka tuosta mobiilisovelluksesta, mikä toimii tuossa avaimena, se porukka plus sitten se, että joka vastaa siitä käyttäjähallinnasta ja markkinoinnista, niin puhaltaa siihen samaan hiileen ja tekee samoja asioita tai saman tavoitteen eteen se, että hei, nyt me tehdään niin sanotusti turvallinen auto ja turvallinen palvelu, ja sitä voidaan käyttää turvallisesti. Että justiinsa esimerkkinä puhutaan sitten mobiiliavaimesta, jolla tuohon autoon mennään, niin se on voitu tehdä teknisesti todella tietoturvalliseksi. Ne on miettinyt kaiken siihen, että miten se on turvallinen. Mutta sitten puhutaan siitä, joka vastaa siitä käyttäjähallinnasta ja asiakasportaalista ja semmoisesta, että missä ne käyttäjät tekee niitä muutoksia. No, se keksii sen ajatuksen, että hei, se pystyy ihan vaan kännykällä ilman minkäänlaista vahvaa kirjautumista, minkäänlaista kontrollia siinä, niin tekemään sen muutoksen sinne, jolloin se vesittää sen koko ketjun. Se on ihan turhaa, se tekninen tietoturva. En sano, että ihan turhaa se tekninen tietoturva, koska onhan siellä sitten kaiken maailman teknillisiä hyökkäyksiä, mutta jos puhutaan siitä inhimillisestä tekijästä, mikä tässä on, niin se saadaan helposti vesitettyä sillä, että ei puhalleta yhteen hiileen, vaan jokainen katsoo niin sanotusti oma pesänsä ja
pelaa sen ja omat tavoitteet. Nostan ehkä tässäkin vaiheessa jo sitä niin kuin johdon sitoutumista siihen ja ylipäätään sitä yritysten arvomaailmaa ja strategiaa siitä, että minkälaisia palveluita ja tuotteita tai miten, jos ei tuoteta palveluita tai tuotteitakaan, mutta miten niin kuin yritys ylipäätään toimii. Toinen esimerkki ehkä tästä muutoksesta on sitten, tai siitä muutoksen nopeudesta ja sen vaikutuksesta, ehkä mulle tutuimmasta alueesta, eli tästä maksamisesta, niin ehkä oikeastaan semmoisen kysymyksenä kaikille, että tiedättekö edes, miten monta sovellusta, mihin liittyy maksaminen, teillä on puhelimessa? Että nykyään kun... Liian monta. Että se on semmoista, että varsinkin kun puhutaan siitä, että kaikesta halutaan tehdä helppoa ja todella yksinkertaista. Ja se maksaminen on myös semmoisessa sovellusta, josta se edes yksinkertaisesti tiedosta, että siellä on maksaminen taustalla. Jos puhutaan Apple-puhelimista, niin siellähän on kyllä Apple Pay melkein kaikissa sovelluksissa niin kuin taustalla jollain tavalla sidottuna siihen. Mutta jos puhutaan semmoisesta, että missä niin kuin, maksutapahtuma tehdään, niin se hämärtyy koko ajan. Se tilanne siitä, että missä vaiheessa se itse maksu tehdään. Nykyään meillä useimmilla on niin kuin koko elämä puhelimessa, meillä on koko meidän sosiaalinen elämä puhelimessa, meillä on muistot siellä, meidän henkilöllisyys, siellä on meidän rahat ja siellä on ne välineet, jolla niin kuin sitä maksui tehdään. No siellä ei ehkä ole niin kuin fyysisesti niitä rahoja siellä puhelimessa, tai en mä tiedä, mun rahat varmaan mahtuisi, niitä ei niin paljon, ne mahtuisi tuonne puhelimen kuorien väliin, mutta silti me mennään, ei mielletä niin kuin sitä samalla tavalla riskilliseksi meidän puhelinta, kuin mitä esimerkiksi fyysiset pankki ja henkilökortti on. Sillä on ero, niin kuin, että annatko sä ihmiselle käteen sun puhelimen, vai annatko sä sille käteen pankki vai henkilökortin. Kuinka moni meistä lähtisi antamaan niin kuin pankkikorttia ventovieralle ja sanoisi vielä, että tässä on PIN-koodi. Mutta ihan sitten, kun sä otat sen puhelimen, joku haluaa katsoa kuvia tai mitä tahansa sieltä sä haluatkaan näyttää. Sä otat sen sun puhelimen sieltä ja sä avaat sen ja sä ojennat sen sille henkilölle käteen, että siinä on. Mutta siinä on sun koko niin sanotusti elämä on siinä nykyään siinä puhelimessa kiinni. Tää on vaan meille inhimillistä. Me ei tiedosteta, koska siitä tulee niin yksinkertaista. Kun osa sovelluksista on tehty niin kuin käyttäjäkokemuksen mielessä niin kuluttajaystävälliseksi, että me ei tiedosteta tai mielletä sitä ylipäätään niin kuin maksamiseen tai mihinkään semmoiseen, että sillä voisi suurta vahinkoa tehdä. Monissa sovelluksissa kyllä tosiaan on kontrolleja siihen, että laitetaan PIN-koodi, aika moni sovellus onneksi käyttää nykyään Face ID:tä, sormenjälkitunnistusta tämmöistä, että sä pääset tekemään. Mutta ehkä yksi hyvä esimerkki tästä on, missä ei ole. Monella meistä on esimerkiksi firman puhelimet, johon on Office, joka on linkitetty sitten esimerkiksi meidän OneDriveen ja näihin. Niin riippuen tietenkin firman asetuksista, miten hallitaan noita puhelimia, mutta siellä ei ole esimerkiksi, kun sä avaat Word-tiedostot, että jos joku menee katsomaan PowerPointia, niin siellä ensimmäisenä näkyy tämä Granite webinaariesitys, joka on luokiteltu erittäin salaiseksi, niin se pääsee ihan lukematta, ihan mitään kirjautumatta, muuta kuin se PIN-koodi esimerkiksi siinä puhelimessa on auki tai näppäilukko on auki, niin pääsee katselemaan. Mitä muuta kaikkea tietoa, semmoista tietoa, mitä yrityksen niin kuin itse pitäisi suojella, niin sieltä pääset katsomaan. Firman strategiaa, tulostavoitteita ja kaikkea tämän tyyppisiä asioita. Siellä on niin kuin todella, todella paljon semmoista dataa, mihin sä pääset suoraan käsiksi. Tämä on vähän niin kuin ehkä sitä esimerkkinä, että me ei välttämättä tiedosteta kaikkea ja kaikesta tulee niin yksinkertaista, että välillä pitää pysähtyä ihan miettimään sitä, että mitä me oikeastaan ollaan niin kuin tekemässä. Sitten, että jos puhutaan niin kuin
mitä mä aikaisemmin sanoin siitä pehmeästä tietoturvasta, siitä ehkä inhimillistä puolesta osana niin kuin yrityksen tietoturvaa. Tiedän, pehmeä tietoturva on vähän hassu sana, mutta puhutaan vaikka hallinnollisesta tietoturvasta tai mikä on niin kuin semmoinen, että mikä ei ole sitä niin sanotusti teknistä. Vaihdetaanpa vielä slaidi, niin on helpompi puhua, niin puhutaan samasta aiheesta. Mä väitän, että niin kuin turvallisuus on rakennettava, ei pelkästään kehittämisen, vaan sen kaiken sisään. Tuossa vasemmalla on niin kuin, että meillä on ihan niin kuin yrityksen päivä, puhutaan sitten uuden tuotteen palvelun, puhutaan yrityksen lanseerannasta, puhutaan niin kuin sitä ajatuksesta, että miten meidän yritys niin kuin ylipäätään on rakennettu. Aluksi siinä on ajatus, idea, konseptointi, että mitä siellä tehdään. Sitten me suunnitellaan, mitä palvelua me tullaan tekemään. Sitten palveluyritystä kehitetään ja siinä samassa tehdään tiettyjä muutoksia lennosta, koska kaikkihan ei mene niin kuin, että miten me aina on suunniteltu. Sitten testataan ja sitten pyöritellään niin sanotusti sitä tuotantoa. Tämä on aika karkeasti kuvattu, mutta se, että miten tietoturva tähän liittyy, mä sanoisin, että liittyy kaikessa, ihan kaikessa vaiheessa, ihan mistä puhutaan vaan, mutta niin kuin valitettavasti yleensä se on niin, että se riippuu siitä, että miten hyvin tietoturva on onnistuttu tuomaan yrityksen päivittäistä toimintaa. Yleisin ehkä, missä se tulee eteen, niin on tietynlaiset tietoturvatestaukset, joilla haetaan leima, että kaikki on teknisesti kunnossa. Eli suojaukset ja salaukset ja tämän tyyppiset asiat on paikallaan. Mutta sitten, että jos puhutaan niin kuin minun rakkaasta lapsesta, security by design tai safety by design -ajattelusta, eli tarkoitetaan sitä, että turvallisuus rakennetaan sisään heti alusta asti, ihan sieltä ideasta viimeistään suunnittelussa asti, missä otetaan huomioon, se on erittäin, erittäin tärkeä kohta, mutta yleensä unohdetaan se aikaisemmin mainitsemani niin kuin kompleksisuus ja inhimillisyys. Suomen kielessä, kun yleensä puhutaan turvallisuudesta, niin tarkoitetaan ylipäätään securitya ja safetyä molempia. Yksi kuvaus, niin kuin, että safety nähdään yleensä turvallisuutena, joka syntyy, että varaudutaan niin kuin luonnollisiin riskeihin, mutta taas security on turvallisuutta, joka syntyy varautuessa tietoisesti luotuihin ja vahingoittamiseen pyrkiviin tekoihin. Mielestäni nämä molemmat asiat pitää ottaa huomioon heti alusta alkaen, koska meillä ihmisillä on aina tapana etsiä helpompia tapoja toimia. Me ollaan luonnostaan laiskoja ihmisiä, ainakin itse olen. Hyvä esimerkki tästä on niin kuin esimerkiksi salasanakäytänteet, jossa inhimillinen tekijä nostaa hyvin päätään. Yrityksessä on tietynlainen salasanapolitiikka, mikä sanelee, minkälainen salasana on hyvä salasana. Otetaan esimerkiksi 8 merkin salasanavaatimus. Matti Meikäläinen ottaa tietenkin näppärästi salasanaksen Meikäläiseen, eli sen viimeisen sukunimen, joka sopivasti sattuu olemaan yli 8 merkkiä. Ja sitten tulee vaatimus siitä, että lisätään kompleksisuutta, vaaditaan isokirjaa. No, laiskana Matti laittaa M siihen eteen, jolloin sitten se on taas se Meikäläinen, mutta isolla M:llä kirjoittuna. Sitten taas lisätään numero ja Matti päätyy laitetaan 1 perään ja niin edespäin. Eli tämä ihmisten laiskuus, jos ei tiedosteta, että miksi sitä tietoturvaa tai salasanapolitiikkaa siinä niin kuin vaaditaan. Sama logiikka pätee niin kuin useaan tapaukseen, kun kyseessä oli työntekijä, asiakas, mutta tämä ajattelu maailman muuttamiseen vaaditaan niin kuin koulutusta, ohjausta, politiikkaa, strategiaa, että tietoturvaa ei pidetä niin kuin pakollisena pahana joka puolella. Se, että tietoturva niin kuin rakennetaan osaksi vaatimukseen jokaista vaihetta, niin parhaiten siinä onnistetaan, kun tarve ja tietotaito rakennetaan osaksi sitä yrityksen päivittäistä toimintaa, kuten aikaisemmin sanoin. Ja sieltä, että se lähtee sieltä yrityksen strategian arvoista saakka. Ei puhu pelkästään tietoturvastrategiasta, vaan ihan ylipäätään strategiasta, mitä se yritys tai firma tekee. Ja joka samalla rakentaa sitten, että se johto on niin sanotusti sitoutunut siihen tekemiseen. Jolloin kaikki lähtee sieltä yrityksen niin kuin ylätasolta saakka aina tietoturvasta, tietosuojaan ja markkinastrategiaan. Turvallisuus ei saa olla se, niin kuin se irrallinen elementti. Tämä kaikki strategiatyö
auttaa sitten siihen, että kun se on rakennettu sinne, että kaikki tietotaito ja tarve parempaan turvallisuuteen rakennetaan osaksi kaikkien tekemistä siinä. Oli kyseessä yksittäinen henkilö tai yritystä kehittävä taho tai organisaatio tai yksikkö tai mikä tahansa siellä. Yksi keino rakentaa tietoturvaa ja turvallisuutta osaksi tekemistä on vaatimukset, joita on niin sanotusti helpompi kirjoittaa teknisesti kuin iskostaa osaksi ajattelua. Vaatimuksilla yleensä paha tapa kääntyy niin kuin ihmisiin vastaan, että jos ei tiedosteta tai eletä sen ajatuksen takana, miksi ja mitä me ollaan niin kuin tekemässä, vaan se tosiaan tulee se pakottavuus siihen jolloin ihmisiin ihan usein niin sanotusti karvat pystyy siihen tekemistä. Tämä tulisi niin kuin olla sinänsä se kontrollit ja vaatimukset kaikkiin, että se olisi niin paljon helpompaa, kun se olisi osana luonnollista ajattelua siinä, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen tehdään ja ehkä niin kuin seuraavana korvan taakse, että jos on tuolta johdon kanssa puhutaan, niin aloittaa siitä ajatuksesta, että miksei meidän arvo olisi, että tehdään kaikkein turvallisin palvelu X tai meidän yritys on turvallisin palvelu X, jolloin se iskostetaan sinne kaikkiin. Se ei ehkä ihan näin yksinkertaista ole. Mutta jos sitten vähän summaan ehkä näitä mun puheita tässä, ennen kuin mä päästän Kristan puhumaan, niin sitten on, niin kuin, että yleisimmät puutteet on johdon sitoutumattomuus. Se on valitettavasti niin kuin yleensäkin on, että money talks, että yleisin tavoite on tehdä rahaa ja se turvallisuus jää aika kauaksi niistä arvoista, mitä yrityksessä tehdään. Toinen on sitten siiloutunut ajattelu. Kuten sitoutumalta johto voidaan ajatella ihan omana siilonaisena norsunluutornissaan ihan samalla tavalla, niin se, että jokaisella yksiköllä ja osastolla on niin kuin omat henkilökohtaiset tavoitteet, ne ei välttämättä täytä niin kuin sitä tietoturvallista ajattelua siinä, että jos jokainen katsoo vaan sitä omaa pesäänsä. Silloin hahmottuu myös niin kuin se kokonaisuuden ymmärtäminen. Ja yksi haastava tekijä on kanssa sitten se ylipäätään riskienhallinta asiana, että kun tunnistetaan niitä tietoturvariskejä ja siihen liittyvä taksonomia, sanotaan, että hei, nyt sä tunnistat tietoturvariskejä, niin siellä ei ole minkäänlaista taksonomia, minkäänlaista opastusta. Se ei ole ihmisten ajatteluissa se, että mikä on ylipäätään tietoturva. Niin kuin, osalle se on sitä palomuuria ja osalle sitten se on sitä teknistä tietoturvaa, jotain muuta, mutta ei tiedosteta, että siihen liittyy paljon muutakin, että mitä mä omalla toiminnallaan siellä teen. Kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin strategian puute ja se johdonmukaisuus siitä, että tehdään tiettyjä asioita, tehdään niitä silleen, että puhalletaan yhteen hiileen eteenpäin. Ratkaisuja ihan nopeasti, meillä aika rientää sen verran, niin se ylipäätään mä halusin lähteä sitten viestinnästä, miten me viestitään, miten me rakennetaan se strategian kautta sitä viestintää, mitä me halutaan viestiä, että minkälaisia, miten me mielletään tietoturva ja mitä me tehdään. Tosi paljon rajat ylittävää tekemistä yhteydessä eri osastoihin, eri tekemiseen. Ei ole tyhmää kysyä, ei ole tyhmää sanoa, että mä oon tekemässä tämmöistä etukäteen. Se on paljon helpompaa tehdä etukäteen kuin jälkikäteen. Olen ollut tosiaan pankkimaailmassa töissä ja sanonut siinä vaiheessa, kun on tullut omalle pöydälle joku, mikä oli tuotantoon menossa, niin on sanonut siinä vaiheessa, että hei, te ette mene tuotantoon, koska te ette ole hoitanut näitä asioita. Niin se on todella inhottavaa myös sen niin kuin, koko, ja siinä tulee vielä enemmän se semmoinen kielteinen asenne sitten sitä tietoturvaa kohtaan. Ihmisiä on tietenkin monenlaisia, reagoidaan eri tavalla kieltoihin, että ei saa tehdä niin ihan varmastihan sitä tehdään. Ja panostus riskien tunnistamiseen, se ylipäätään siihen taksonomiaan ja kaikkeen tähän, että tehkää siitä, puhukaa, tehkää ihmisten kielistä, kielisiä vaatimuksia, ihmisen kielisiä niin kuin riskejä siitä oikeasta maailmasta, eikä vaan täytetä checkboxia, ja tämä on tämä, this is done, vaan se pitää saada sinne sitä strategian kautta ja sieltä niin puhuttuu ihmisille. Yksi tärkeä, mistä ehkä Krista puhuu seuraavaksi enemmän, niin on sitten tämä regulaatioseuranta. Valitettavasti vielä tänäkin päivänä se, että ei pidetä regulaatioa, että siitä, että mitä vaatimuksia meidän toimialalle, mitä vaatimuksia meidän toimintaan, mitä tietoturvan, tietosuojan, minkä tahansa vaatimuksen osalta, mitä meidän pitää tehdä. Se on auttamatta aina myöhässä. Ja se, että
niitä voidaan tulkita monella tavalla, mitä me tehdään, miten me tehdään, miten me täytetään joku vaatimus, mutta käyttäkää niin sanotusti siihen aikaa, joka on niin kuin tärkeä pointti siitä, että ei tehdä sitten, että kun meillä on 2 kuukautta jäljellä, niin nyt tehdään purkkaratkaisuja nopeita ja täytetään vaatimukset ja that's it. Mutta niin kuin, tässä voi ehkä lisätä, että kannattaa yleensä olla niin kuin ennakoiva noissa asioissa, niin, eikä tehdä niin kuin jälkikäteen kiireellä, koska siitä yleensä se kustannus on korkeampi silloin, kun tulee kiire. Mm. Ja tai ollaan tehty huonoja ratkaisuja. Kyllä. Joo. Oliko sulla, Joonas, vielä jotain lisättävää vai siirrytäänkö me tänne? Eipä mulla tässä oikeastaan, että siirretään siihen regulaatioon. Mä pystyn siellä kyllä varmaan komppaamaan jotain mukaan. Joo, eli regulaatio on tukemassa niin kuin tätä tietoturvastrategiaa. Eli tulemme keskustelemaan vähän niin kuin NIS2:sta, rasta, jotka nyt on niin kuin tapetilla ja tulossa. Mutta ennen sitä, niin vähän otetaan tämmöistä, mitä Joonas jo tässä mainitsikin, että niin kuin vaatimukset tämmöisen tietoturvan liittyvälle riskienhallinnalle sekä strategialle, niin ne kasvavat just sen takia, koska siis maailma muuttuu ja kompleksisuus lisääntyy. Mutta sitten niin kun, jos mietitään sitä niin kun tietoturvaan liittyvää riskienhallintaa tai strategiaa, niin se pitäisi aina olla osa sitä yrityksen niin kun kokonaisvaltaista riskienhallintaa. Ja sitten niin kun strategiamielessä niin linjassa myös yrityksen strategian kanssa. Et se ei voi olla niin kun mikä irrallinen, joka elää vähän niin kun omaa elämää. Et siitä ei yleensä tule niin kun hirveän hyvää. Ja siis yleisesti voidaan sit sanoa, että nämä samat peruspalikat on niin kuin hyvässä tietoturvariskienhallinnassa ja strategiassa kuin, niin kuin yleisesti hyvässä riskienhallinnassa tai strategiassa. Ja me voidaan vähän katsoa niitä niin kuin peruspalikoita nyt sitten. Ihan nopeasti mennään nämä läpi. Eli se alkaa siitä riskinottohalukkuudesta ja sen määrittelystä. Ja se pitää niin kuin olla niin kuin kirjattuna, jotta niin kuin organisaatio, ja se niin kuin määrittää sen riskin, jonka organisaatio on valmis niin kuin hyväksymään. Sitten puhuttiin tuosta taksonomiasta, pitäisi olla arviointia, riskien arviointia, sitten myös seurantaa, raportointia. Mutta sitten ehkä se kaikkein tärkein, että vaikka on niin kuin hyvä niin kuin viitekehys riskien hallintaan, oli se sitten niinku yleisesti riskienhallintaan tai tietoturvaan liittyvää, niin ei voi olla korostamatta riskikulttuuria. Ja johtohan niinku johtaa omalla esimerkillään. Että jos meillä on kaikki nuo palikat kunnossa ja jos johdolla on semmoinen asenne, että no entäs sitten, niin entäs sitten, eihän siitä hyvää tule. Mennään eteenpäin, mennään näihin regulaatioihin. Eli niin kuin tietoturvaan liittyviä regulaatioita on nyt tulossa niin kuin oikeastaan 2. On tämä NIS2 ja DORA. Ja näiden sisältöni tukee oikeastaan sitä tietoturvastrategiaa. Ja jos me nyt nopeasti mietitään sitä NIS2, me ei nyt mennä hirveän detaljitasolla tähän. Tämä ei ole nyt niin kuin tämän webinaarin tarkoitus. Mutta NIS2 koskettaa niinku kriittisiä ja tärkeissä toimialoissa olevia niinku yrityksiä. Ja aikaisemmin tämä niinku NIS1, niin silloin se kosketti vain näitä kriittisiä toimialoja. Ja siinä on niinku energia, pankki ja finanssiala, terveydenhuolto ja julkishallinto nyt esimerkkeinä. Sitten niinku tärkeät tämmöiset toimialat, niin puhutaan postista, jätehuollosta ja sit valmistavasta teollisuudesta. Eli tämä niinku nyt koskettaa tämä regulaatio yhtäkkiä aika niinku laajastikin. Ja sen direktiivin niinku tarkoitus on harmonisoida kyberturvallisuutta EU:ssa. Ja se niinku ehkä sen niinku tarkoitus on myös niinku varmistaa, että tämmöiset toimialat, eli nämä kriittiset ja tärkeät toimialat, niin että ne pystyy toimimaan myös ja että niin kun, eli ne toimii myös tämmöisissä vaikeissa niin kun tilanteissa, jos tulee joku kyberturvallisuus niin kun haaste,
ja sitten myös, niin kuin, että niillä on korkeat turvalliset niin kuin digitaaliset tasot. Sitten tässä niin kuin NIS 2 on sellainen artikla kuin 21, ja se luettelee aika tarkastikin tämmöisiä toimenpiteitä ja asettaa niin kuin yritykselle semmoisia niin kuin minimivaatimuksia, mitä pitää olla paikoillaan yrityksessä. Ja tässä on niin kuin mainittuna nyt riskianalyysi, turvallisuuskonseptointi, tietoturvan loukkausten ehkäiseminen, kyberturvallisuuskoulutus ja, siis, ja sit kriisien hallinta. Ja nämä on kaikki sellaisia niin kuin osa-alueita sitten, että jos niihin ei ole, nämä kaikki vaikuttaa siihen niin kuin strategiaan, tietoturvastrategiaan. Ja jos ei nämä hoidossa, niin tässä on niin kuin valvovalla elimellä sitten mahdollisuus myös antaa sakkoja näihin liittyen. Ja tämä niin kuin kaikki, tässä on myös raportointivelvollisuuksia niin kuin molempien regulaation osalta. Ja sun pitää niin kuin pystyä niin kuin aika nopealla aikataululla niin kuin reagoimaan ja kertomaan ja raportoida siitä laajuudesta niille henkilöille, joita se koskee, mutta myös niin kuin viranomaisille, jolloin tämä asettaa myös vaatimukset sille viitekehykselle ja hyvälle riskienhallinnalle. Mut siirrytään nyt vielä tuohon DORA-regulaatioon, joka sitten taas koskettaa ainoastaan finanssialalla olevia niin kuin yrityksiä. Ja tämä on ehkä enemmän tämmöinen, missä määritellään se, että niin kuin johdolle asetetaan hyvin tarkasti niin kuin vastuut sen IT-riskien hallinnalle. Joonas vähän niin kuin jo siitä juttelikin tässä ja mainitsi, että niin kuin sillä on merkitystä, että miten johto niin kuin toimii näissä näiden asioiden äärellä. Ja nyt niin kuin tämä tulee tämmöistä velvoittavaa niin kuin regulaatiota siihen, että johdon pitää niin kuin määritellä riskitoleranssi ja riskinottohalukkuus, ja se pitää olla dokumentointuna myös. Eli nyt ei enää auta, että joku muu sen tekee, vaan nämä niin kuin oikeasti johdossa istuvat henkilöt pitää niin kuin, niiden pitää nyt päästä niin kuin vähän ihon alle näiden tietoturva-asioiden suhteen, eli pitää ymmärtää, mistä on kyse. Ja se, mitä sitten niin kuin DORA periaatteessa sitten tekee, tässä on paljon taas raportointiin liittyvää, pitää pystyä seuraamaan, niin kuin meillä on hirveästi ulkoistuksia olemassa nykyään, niin pitää seurata niitä kriittisiä ulkoistuksia ja seurata, että ne noudattaa niin kuin yrityksen asettamia niin kuin laadullisia ja tietosuojaan liittyviä niin kuin, vaatimuksia. Ja mitä sitten DORA tekee, niin siis harmonisoi tietoturvapoikkeaman raportointivelvoitteita, ja siis tulee tämmöinen viitekehys siihen niin kuin luokitteloilmoitus ja raportointiin liittyen, ja joka sitten tekee sen, että se pakottaa yritykset keräämään ja analysoimaan ja jakamaan tietoja tämmöisestä kyberpoikkeamista ja uhkista. Ja nyt kun nämä vaatimukset rupeaa olemaan tämän laajuisia, niin silloin niin kuin näkisin kyllä, että tällainen niin kuin järjestelmätuki on aika niin kuin tärkeä myös tässä. Ja tämähän on myös osa sitä strategiaa sitten. Aika rientää. Tällainen niin kuin yhteenvetona, niin ehkä nämä niin kuin lainsäädännöt nyt sitten niin kuin pakottavat yrityksiä panostamaan tietoturvahallintajärjestelmiin, niin kuin mainitsin äsken, ja siis näihin niin kuin käytäntöihin ja viitekehyksiin, ja sitten varsinkin näiden poikkeamin niin kuin raportointiin ja niiden sisäisen käsittelyyn. Näistä pitäisi aina oppia jotain ja sitten parantaa. Tämähän on niin kuin ehkä se niin kuin punainen lanka näissä. Ja se vastuu molemmissa, sekä NIS 2, joka siis on direktiivi, joka tarkoittaa sitä, että meillä voi tulla niin kuin maakohtaisia muutoksia, kun se viedään niin kuin Suomen omaan lainsäädäntöön, niin sinne tulee joitakin erilaisuuksia kuin ehkä jossain, kun vertaa johonkin toiseen maahan. Mutta sitten taas DORA, joka on asetus, niin se on pakottavaa jo sellaisenaan. Eli siihen ei tule mitään muutoksia. Ja niissä molemmissa niin kuin korostuu se, että johdolla on vastuu ja hallituksella. Hallituksen jäsenillä. Niissä puhutaan hallintoelimistä,
tai elimestä, ja sitä ei ole niin kuin vielä sille ei ole, niin kuin, sitä ei ole kerrottu, että mikä se on, mutta vahva arvaus on, että se on hallitus, hallituksen jäsenet. Tämä kaikessa lyhkäisyydessään näistä regulaatioista. No niin, onko Joonaksella lisättävää? Antilla. Eipä oikeastaan ehkä pohdin tänään vaan se, että nyt kun saadaan kaikki sitten sitoutumaan tämän regulaation noudattamiseen niin kuin sinänsä, että ei tulla sillä pelkällä vaatimuksella tehdä siitä pakkopullaa ja tehdään minimillä, vaan mietitään se koko paketti siihen niin sanotusti kuntoon, että tehdään sitä ajatuksella. Just näin. Siinähän oli hyvinkin isolla pensillä nyt maalattu tavallaan, jos ei mitään muuta, ja tämmöisenä niin kuin ehkä tiivistyksenä tälleen niin kuin kuuntelijana tässä näin, niin kotiin viemisenä ehkä itse kannustasin kaikki ajattelemaan sitä, että mitä me nähdään tämmöistä niin kuin regulaatiomuutoksista, direktiiveistä, ylipäätään tämmöistä asioista, mistä tässäkin puhutaan, niin se, mitä me voidaan varmasti sanoa, miten sitä sitten lähestyykin, niin toivon mukaan sillä tavalla, että se tukee liiketoimintaa, mutta myös se, että se kertoo näiden esimerkiksi uusi direktiivin tulemisen kertoo sitä, että meidän niin kuin toimintaympäristö on muuttunut jo. Mm. Se niin kuin, muutos ei ole tulossa, tuossa puhuttiin aikaisemmin, muutos on nopeata, niin nämä on merkkejä siitä, että no, kuten me tiedetään, regulaatio seuraa aina hieman jäljessä. Ja me nähdään tässä näin, että se on jo muuttunut, jos nämä ajatukset ei ole jo siellä niin kuin keskustelussa, kun pohditaan liiketoiminnan strategioita tai toimintaa ylipäätänsä, niin ollaan myös myöhässä niin sanotusti, että niin kuin regulaatio tulee vasta pakottamaan. No nyt sun on oikeastaan pitää tehdä tätä, jos et jo aikaisemmin ollut. Tämä on ainakin miten se itselle tavallaan, tai miten itse tätä ajattelin, ja sitä kautta myös yritän niin omaa, ihan niin päivittäistä omaa toimintaakin niin myös jollain tavalla ohjata. Mutta kun meillä tulee tässä ollaan jo niin sanotusti pikkasen kellon lyömällä, jos on jotain kysymyksiä, niitä voi heittää chattiin, ja viimeisiä kommentteja luonnollisesti Kristalta ja Joonakselta niin kuin siinä puhelin vaan sen verran, että kun tässä päästiin taas maaliin, niin ei kuitenkaan päivä vielä tähän pääty. Juttua juurettavaksi on vielä noin tunteroisen kuluttua, kun jatketaan aiheella, joka käsittää tietoturvallisuuden hallintamallin rakentamista ja kuka tietää vielä mitään muuta. Kristaa ja Juusoa haluaisin tässä kiittää. Asia oli hyvää ja sitä oli paljon. Siitä siis kiitos ja kiitos myös, kun jouditte tänne sitä juttelemaan. Jos teidän kanssanne halajaa vaihtaa lisäsanoja aiheen ympäriltä, niin onko esimerkiksi LinkedIn se oikea paikka, mistä lähestyminen kannattaa aloittaa? Sieltä varmaan saa tai sitten ihan @pairingpoint.com ja etunimi, sukunimi. Yes. Mä laitan vielä teidän linkkarit tuonne chattiin, että sieltä voi joku käydä verkostoitumassa, jos on sen henkinen ihminen. Onko vielä jotain viimeisiä sanoja ennen kuin pistetään nauhat kiinni ja palataan sitten tunnin päästä uudestaan? Eipä, toivottavasti tästä jää jotain päähän ja nyt sitten seuraavaan webinaariin kohti sinne ja sitten luodaan se hallintamalli sinne niin sanotusti kuntoon ja rakennetaan sinne nämä palikat, mistä me puhuttiin, niin sitten sinne sisään. Ehdottomasti. Hei, kiitos kaikille. Toivotan hyvää päivän jatkoa ja jos se me nähdään, toivon mukaan nähdään, niin tiistaita. Moi moi! Moikka! Moikka!